Ja nyt me vaihdetaan ehkä koko luokkaa, ehkä myöskin hintaluokkaa ja ehkä myöskin vaihdetaan toisenlaiseen yhteisöön. Meille tulee Niina Luukkainen Saskyltä kertomaan siitä, että mitä se tarkoittaa, kun koulutuskuntayhtymä, tällainen yhteisö, ottaa rakennuksia haltuunsa, miksi näin tehdään ja kaikki muuta. Siis se on sen koko luokan asia, että niistä lukee säännöllisesti myöskin lehdistä. Ja sitten ainakin itseäni on kovasti kiinnostanut, että mitä tämä on tai miksi näin tehdään, että miksi koulutuskuntayhtymä ryhtyy tähän ja siitä varmasti Niina tulet meille kertomaan. Ja Niina, sä olet siis niin kuin rehtorina täällä Tampereen alueella, eikö niin? Ja luin, että sä olet siis kasvatustieteiden maisteri ja sulla on tämmöinen mielenkiintoinen rehtorin niin kuin tehtävän määrittely, niin kuin, vähän niin kuin se on määritelty vähän isommaksi kuin perinteinen rehtorin tehtävä, eli sä oot oikeasti vastuussa myöskin näistä kiinteistöistä. Ja sitten kun mä tosiaan valmistauduin tähän, niin musta oli myöskin mielenkiintoinen juttu, että sulla on taustaa myöskin huippu-urheilusta, eli olet ollut Pekingin olympialaisissa judokana mukana, niin mun mielestä tämmöinen mielenkiintoinen tieto tuo aina antaa ihmisille uusia puolia, niin ole hyvä. Tässä tiiviisti Sasky-koulutuskuntayhtymä on siis kuntien 13 kunnan omistama kuntayhtymä, jonka koulutustarkoituksena on kouluttaa ihmisille osaamista työelämän ja yhteiskunnan tarvitsemille aloille. Eli siellä tumman siniset kunnat on meidän omistajakuntia ja kuten sieltä näkyy, niin Tampere tuolla on vaalean sinisellä, joten Tampere ei ole tällä hetkellä meidän omistajakunta. Ja meidän ammatillisen koulutuksen tehtävä toteutuu 5 eri yksikön toimesta. Eli tuolla ylhäällä on Ikaalinen ja Hämeenkyrö-akseli, siellä on oma yksikkönsä. Sitten Sastamalassa on toinen, Sastamalan takana siellä Huittinen Kokemäki 3, Tampereen alueella 4 ja sitten tuolla ylhäällä Mänttä-Vilppulan suunnassa 5. Eli tällaisella ammatillisen koulutuksen toiminnalla viedään koulutusta eteenpäin ja lisäksi kuntayhtymällä on myöskin yleissivistävän koulutustehtävä, eli me järjestetään lukiokoulutusta, kansanopistotoimintaa ja kansalaisopistotoimintaa. Eli aika laajaa koulutustarjontaa laajalla maantieteellisellä alueella, eli Pirkanmaa ja Satakunnan alueella toimitaan. Sasky-koulutuskuntayhtymä toteuttaa myöskin 2 taustayhteisön kautta toimintaa, eli tytäryhtiönä osakemuotoinen Aiko Akademi, joka järjestää tällaista lyhytkestoista osaamista, täydentävää koulutusta työelämän vaateisiin. Ja sitten meillä on tuommoinen Kiinteistö Oy Kuntomäki tuolla Sastamalassa, jonka kautta on myös kiinteistöhankintoja yhteistyössä toteutettu yrityskumppanin kanssa. No, Aiko Akademin tuossa mainitsinkin, tämä on perustettu siihen tarpeeseen, kun ammatillisen koulutuksen laki ei mahdollista puhtaasti tällaista muun kuin tutkintoperusteisen koulutuksen tarjoamista kuntayhtymän kautta, jolloin osakeyhtiön kautta pystytään sitten paremmin vielä räätälöidymmin työelämän tarpeeseen tuleviin yksittäisiin osaamisiin vastaamaan. Ja siitä syystä on perustettu Aiko Akademi ja siellä myöskin Saskon siis pääomistaja Aikolla, mutta siellä on myöskin muita omistajia, eli Pihlajalinna, L&T, Easy ja Edunation. Ja nämä yhtiöt on myöskin tosi tiiviisti mukana meidän siinä arjessa myöskin ammatillisen koulutuksen työelämäkumppaneita. Eli opiskelijat lähtee työssä oppimaan harjoittelun aitoihin työelämätilanteisiin sinne työelämän avuksi ja hankkimaan osaamista. No sitten Sasky-koulutuskuntayhtymää vielä, jotta saatte paremmin kuvaa siitä, miten iso kokonaisuus me ollaan, niin meillä on noin 7000 opiskelijaa kokonaisuudessaan, eli sekä yleissivistävän että ammatillisen koulutuksen osalta. Ja henkilökuntaa tällä hetkellä on noin 530, jotka on ripoteltu sitten kuntayhtymän noihin kaikkiin toimipisteisiin.
Meidän ammatillisen koulutuksen opiskelijavuosimäärä vuodelle 2025 on 3578, eli se kertoo siitä luvusta, mitä opiskelijat vuositasolla tuottaa meille ammatillisen koulutuksen valtionosuus rahoitteiden kautta sitä toiminnan tuottoja. No sitten kiinteistöjen kanssa ollaan vahvastikin tekemisissä. Meillä on tällä hetkellä sellainen reilu 100 kiinteistöä ympäri kuntayhtymän toimipisteitä. Ja siellä tietenkin se tärkeää myöskin niin toiminnan jatkuvuuden näkökulmasta on sen, että me kunnostetaan ja pidetään ne kiinteistöt sellaisessa kunnossa, että on hyvät toimintaedellytykset koulutusta toteuttaa niissä tiloissa. Tampereella tällä hetkellä Saskylla on 2 omaa kiinteistöä ja 2 ollaan vuokralla. Tämä Haapasen huvila on niistä 1. Sitten tuossa muutama vuosi sitten tamperelaisia, jos on, niin vanha YO-talo siirtyi Saskyn omistukseen. Ja tuossa kun mennään tätä Haapasen huvilan esimerkkiä kohta eteenpäin, niin YO-talolle on käynnistymässä, kunhan Tampereen kaupungin kanssa yhteistyössä rakennuslupa saadaan vielä päätökseen, niin siellä käynnistyy vastaavanlainen iso projekti, niin ehkä tapaamme sitten muutamien vuosien päästä YO-talon vastaavanlaisissa merkeissä kuin mitä tänne Haapaselle on tehty. Sen lisäksi täällä Tampereella meidän varsinainen pääkampusalue on tuossa Koulukadulla, eli muutama kortteli mennään tuonne alaspäin. Siellä on meillä lähes kaikki muut alat, mitä on tässä Haapasen huvilalla. Eli ollaan tämmöinen monialainen oppilaitos. Ja sitten lisäksi on vielä 4. Kehräsaaressa Laukon torilla on meidän sosiaali- ja terveysalan opiskelijat, eli lähihoitajaksi valmistuvat opiskelijat. No, meillä on tietenkin vahva työelämätehtävä, eli ammatillista koulutusta luonteensa vuoksi ei voi tehdä ainoastaan luokkahuoneissa ja rakennusten sisällä, vaan todella paljon opiskelijat on osa-aikaa opinnoista myöskin sit siellä työelämässä hankkimassa osaamista ja tekemässä sitten näyttöjä aidossa työelämäympäristöissä. Ja Sasky on myöskin TAMKin yksi omistaja, eli 3% Sasky omistaa Tampereen ammattikorkeakoulusta, niin sitä kautta myöskin sitten hyvä yhteys sinne ammattikorkeakouluun ja opiskelijoita tällä hetkellä Väylän kautta myöskin on ohjattu suoraan meiltä jatkopolkuna sitten korkeakouluopintoihin. No tuossa näkyy vähän sitä alakirjoa, minkälaisille aloille me koulutamme opiskelijoita, ja hyvin perinteisten alojen kanssa ollaan tekemisissä, eli ihan kulttuurialaa, luonnontieteiden alaan, maatalous, ravitsemus, sosiaali- ja terveysala, liikennetekniikka. Eli koen ainakin itse, että sellaiset alat, joilla tällä hetkellä työelämällä on suuri tarve, ja joihin ehkä välttämättä ei myöskään saada meidän suomalaisesta kantaväestöstä tekijöitä, niin meillä on myöskin KV-tyyppistä koulutusta, tilauskoulutusta tehdään sellaisille aloille, että saadaan palveltua työelämään heidän toiveidensa mukaisesti. Ja toki sitten yleissivistävän puolella lukiotoiminta ja kansalaisopisto- ja kansanopistotoiminta. No nyt tullaan ehkä siihen mielenkiintoiseen teemaan, että miten tuossa avattiinkin jo sitä, että miten Sasky on näitä investointeja tehnyt, niin tämä on ihan Suomen laajuisesti poikkeuksellinen tapa kuntayhtymien muodossa, että miten Sasky on näitä investointeja tehnyt ja rahoittanut toimintaansa, niin yhteensä vuodesta 2011 Sasky on yhteensä 66 miljoonaa euroa käyttänyt näihin investointeihin. Ja nämä on tehty yhteistyössä aina kunkin kunnan kanssa. Eli kun on kunnalla ja Saskylla yhteisesti ollut joku tarve, joka liittyy tietenkin alueen kunnan elinvoimaisuuden säilyttämiseksi, niin sinne on kahdenkeskisen neuvotteluun tehty kunnan pääoman korotus, sovittu tietty summa, joka on laitettu sitten investointina sen alueen kohteeseen. Ja nämä on korvamerkattu kaikki suoraan sinne kunnan hyväksi. Eli tällaisella toiminnalla ollaan saatu merkittävä summa investointiin. Ja tuossa on muutama esimerkki niistä hankkeista, mitä on menestyksekkäästi tehty
viime vuosien aikana. No sitten päästään itse tähän Haapasen kokonaisuuteen. Valitettavasti huomasin tuossa, että jostain syystä sieltä on ääkköset ja okkoset poistunut tekstistä. Varmasti siellä on joku fonttityyppi, mikä ei keskustele tämän tietokoneen kanssa, mutta toivottavasti pysytte kärryillä tuon tekstin mukana. Eli tämä rakennus valmistunut vuonna 1929. Severi Haapanen, apteekkari, rakennutti sen itselleen yksityiskäyttöön ja perheelleen. Ja tämän rakennuksen ilme on peräisin sieltä vaimon ihastuksesta ja toiveesta Italian matkalla, jossa vastaavanlainen huvila oli ollut. Ja hän sitten sitä kautta hänen toiveensa mukaisesti rakennutettiin sitten italialaistyyppinen huvila heidän yksityiskäyttöönsä. Tila toimi siis siihen asti perheen kotina, kunnes sitten sotien aikaan otettiin käyttöön sotilassairaalaksi ja myöhemmin sitten vaimon kuoltua, niin tämä tila sitten Tampereen kaupunki osti sen itselleen. Ja tila jatkui sitten sairaalatoiminnan piirissä tai sairaanhoitajien asuntolana ja sen jälkeen sitten Tampereen nykytaiteen museona. Ja nyt aletaan lähestyä niitä vuosia, että varmasti täälläkin ehkä saattaa olla joku, joka on vieraillut tuon museoaikana näissä tiloissa. Itse olen käynyt täällä silloin Villa Mäkin aikaan, jolloin tämä oli yksityinen taidemuseo ja myöskin sitten tällaisessa juhlakäytössä ollut, niin muistaakseni tuolla yläkerrassa. Mennään tämän tilaisuuden jälkeen kahvihetken yhteydessä. Voin kierrättää lyhyesti myöskin sitten tuolla 3. kerroksessa, niin pääsette näkemään ne upeat kuntayhtymähallinnon käytössä olevat tilat myöskin. No sitten kuulu aikaan ja kiinteistö oli useita vuosia kaupan Tampereen kaupungin toimesta, kunnes sitten syyskuussa 2020 Sasky päätti ostaa kiinteistön. Ja tämä juontaa juurensa siihen, että Tampereen tuossa koulukadulla oleva Tampereen talouskoulun säätiö fuusioitui silloin Saskyyn 2017, jolloin siellä käynnistyi toiminta ja joka vuosi siitä 17 vuodesta lähtien opiskelijamäärät on noussut, jolloin sitten alkoi olla sellainen tilanne, että Sasky tarvitsi lisätilaa koulutustoiminnan järjestämiselle ja myöskin uusien alojen käynnistämiselle, jolloin sitten kuntayhtymän johtaja oli bongannut tämän pitkään myynnissä olleen tilan ja hänen ideastaan sitten ajateltiin, että tämä voisi olla erittäin soveltuva ja hyvä rakennus oppilaitostoiminnalle. Ja niin sitten nopealla aikataululla edettiin ja vuonna 2020 Sasky teki päätöksen ostaa ja kauppahinnastakin päästiin yksimielisyyteen sitten kaupungin kanssa. Ja 1,4 miljoonaa euroa oli sitten kauppahinta. Kokonaisuudessaan sen jälkeen, kun kaikki paikat on laitettu vimpan päälle kellarista ullakolle pihoja myöden, niin rakennuksen uudistamiseen on käytetty sitten lisäksi 3,4 miljoonaa euroa. Ja vauhdilla lähdettiin liikkeelle ja vielä oikeastaan siitä taustasta, että miksi, niin mä itse tulkitsen, silloin kauppahetkellä en vielä ollut Saskyssä töissä, mutta sen mitä on tässä muutamien vuosien aikana saanut tutustua, niin Saskyn strategiasta nousee vahvasti semmoinen niin kuin kestävään tulevaisuuteen ja koulutustoiminnan toteuttamisen myöskin pitkällä aikajänteellä halutaan varmistaa. Eli siksi myös koettiin tärkeänä, että kun käynnistetään koulutustoimintaa, niin haluttiin ensisijaisesti, että rakennus on oma, jolloin siitä sitten huolehditaan sen vaatimalla tavalla ja pystytään myöskin turvaamaan tässä Tampereen kaupungin ydinkeskustan alueella koulutuksen jatkuvuus sen sijaan, että oltaisiin vuokratiloissa näin laajalti pystytty koulutusta järjestämään. Niin se oli ehkä sellainen niin kuin myöskin strategisella tasolla oleva päätös, että Tampereella halutaan koulutustoimintaa järjestää omissa tiloissa.
Ja tietenkin paikkanahan tämä on aivan huikea tässä Pyynikin rinteen kupeessa kahden Pyynikin harjun juurella, jossa 2 upeata järveä tuo tähän kokonaisuuteen sitä miljöönäkymään, niin päätettiin, että on sellainen kohde, joka halutaan myöskin sen arvostamalla tavalla sitten kunnostaa ja laittaa viimeisen päälle kuntoon, niin me nähtiin tämä vahvasti mahdollisuutena. Ja myöskin koulutuskuntayhtymän yhteiskunnallisen koulutustehtävän lisäksi haluttiin sitten myöskin niin kuin rakennusten jatkuvuuden näkökulmasta kantaa kortemme kekoon tämän rakennuksen kunnostamiseksi. Ostamisen jälkeen käynnistyi heti sitten muutossuunnittelut ja yhteistyö arkkitehtien kanssa ja muiden suunnittelijoiden kanssa. Ja käytännössä saman tien sitten rakennusta lähdettiin kunnostamaan ensiksi laittamalla kattokuntoon. Eli täällä on täydellisesti nyt kaikki yhteistyössä tietenkin museoviraston kanssa kunnostettu. Eli katosta aloitettiin. Ja sitten samalla nämä sisätilat laitettiin kuntoon sillä tavoin, että tarkoituksena oli myöskin koulutustoiminta päästä aloittamaan mahdollisimman nopeasti. Eli vuoden alusta 2022 tilat otettiin käyttöön ja silloin jatkettiin sitten vielä julkisivun kunnostamista. Eli tämä oli vuoden 2023 keväästä pitkälle syksyyn juuri kuumimman ajan huputettuna, jolloin opiskelijoita tuli valitettavasti palautetta siitä, että happi ei oikein riittänyt ja välillä lämpötilat kohos, mutta se oli sen alkukevään ja sitten loppusyksyn haasteena, jonka jälkeen päästiin sitten hupuista eroon ja sitten oli vielä toi piha viimeisimpänä, mikä laitettiin kuntoon. Ja nyt ollaan onnellisesti siinä tilanteessa, että kiinteistö on täysin kunnostettu ja palvelee erittäin hyvin meidän koulutustarkoitusta ja on tyytyväiset opiskelijat ja tyytyväinen henkilökunta täällä työskentelee. No sitten tietenkin, kun ollaan iso kuntayhtymä ja meillä on opiskelijoiden osaamista monelta alalta, niin haluttiin osallistaa opiskelijat myös mukaan tämän Haapasen huvilan kunnostamiseen. Eli tuolta tonttia kiertävä kivimuuri on täysin tehty opiskelijatyönä ja yhteistyössä myöskin molempien naapureiden kanssa, ja heillä ei ollut mitään sitä vastaan, että Sasky omalla kustannuksellaan laittaa kiviaidat hienoon vimpan päälle kuntoon. Sen lisäksi tuossa edessä, mistä tulitte, niin takorauta, musta kaide on tehty opiskelijatyönä, ja sitten täällä ympäri tonttia tai sisätiloja on myöskin opiskelijan maalauksia, jotka on sitten heidän käsialaansa. Lisäksi tuossa ulko-oven puolella on noin tuommoiset kipsikruusaukset, jotka on ne myöskin opiskelijoiden toteuttamat. Ja kun mennään tuonne yläkertaan, niin neuvotteluhuoneessa on semmoinen Tampereen kaupungin siluetti toteutettu todella upeana, niin pääsette sen myöskin näkemään puutyönä tehty. Eli minkälaisessa käytössä tämä tällä hetkellä meillä on, niin toi ykköskerros, josta tultiin sisälle, niin siellä on meidän yksi opetustila sielläkin ihan perimmäisenä takana. Mennään käymään niin sanottu pelitila, eli tämmöisen niin e-urheilu käytössä. Ja sitten siellä on opiskelijoiden oleskelutilat ja sitten varsinainen opetus tapahtuu tässä kakkoskerroksessa, eli näissä 3 tilassa, jotka on tässä rakennuksessa. Ja lisäksi sitten kun opiskelijamäärät on, tämä on tosi vetovoimainen oppilaitos, niin ollaan pyritty sitten myöskin lomittain opetusryhmiä hyödyntämään näissä tiloissa. Ja myöskin sitten 3. kerroksen neuvotteluhuonetta on välillä käytetty opiskelijakäytössä siitä syystä, että on pystytty tarjoamaan sitten opetuksen näkökulmasta parhaat pedagogiset menetelmät myöskin pienryhmätyöskentelylle. Ja 3. kerros on sitten lähtökohtaisesti hallinnon käytössä, eli siellä työskentelee kuntayhtymätasoisesti työntekijöitä, kuntayhtymän johtaja, ammatillisen koulutuksen johtaja ja talouspäällikkö. Ja mun oma työhuone löytyy sitten tuosta muutaman korttelin takaa sieltä Koulukadun kiinteistöstä. Niin sillä tavoin on kiva lyhyt matka, että kuntayhtymän johtajakin ruokailee päivittäin tuolla meidän Koulukadun ravintolassa, niin sillä tavoin näen, että nämä 2 rakennusta hyötyvät tosi paljon toiminnallisesti tiiviistä läheisyydestä.
No sitten nappasin tuohon vielä muutamia opiskelijapalautteita lukuvuodelta 23-24, niin aika huikeita arvosanoja ollaan saatu ylipäätään niin kuin opetustiloista ja tästä ympäristöstä asteikolla 1–5, niin Haapanen meidän yksikön priimuksinen 4,3, kun muutoin koko Saskyssä keskiarvo on 4,1. Niin kyllä opiskelijat täällä tosi paljon viihtyvät ja jopa, jos vertaa niin kuin noihin nuoriin ammatillisen koulutuksen opiskelijoihin, niin he jopa haluavat jäädä tänne koulupäivän päätteeksi tekemään yhdessä opiskelukavereittensa kanssa ryhmätöitä. Ja heille onkin sitten koodattu noi avainlätkät, eli meillä on lukitut ovet ympäri vuorokauden ja heille sitten luottamukseen perustuen he ovat saaneet jäädä tänne kiinteistöön tekemään sitten vielä opiskelutehtävien sillä rajauksella, että sitten 6:00 mennessä on poistuttava kiinteistöstä. Ja sitten turvallisuuteen liittyvä kysymys myös Haapasen huvilan osalta 4,7, eli se aikoinaan kun tehtiin päätös ovien lukitsemisesta 24/7 on ollut hyvä ja opiskelijat myöskin arvostaa sitä, että saavat olla täällä sitten rauhassa ja turvassa. Ja nuoret on siitä kyllä niin kuin fiksuja, että kun täällä on isolla rahalla laitettu paikat hienoon kuntoon korostaen sitä vanhaa, niin opiskelijat kyllä myöskin arvostavat sitä, että ei täällä paljon joudu niin kuin järjestyssääntöjen näkökulmasta puuttumaan käytökseen. Että se on hieno huomata nuorten käyttäytymisestä, että miten yhteistyössä opetushenkilöstön kanssa sitten näitä paikkoja sillä tavoin kunnioitetaan, pidetään järjestyksessä. Ja opiskelijat ovat itse silloin aikoinaan päättäneet, että taas vielä seuraava eteenpäin, että oppilaitos on kengätön. Eli tuolla alhaalla, kun tulitte ovia ulos, niin siellä on kenkätelineet ja he täällä sukkasillaan toimivat ja muutamilla saattaa olla sisäkenkiä mukana, mutta se on heidän omasta toiveestaan. Ja tuossa kuvissa näkyy sitten myöskin tuohon heti, kun tultiin ala-aulaan, niin haluttiin rakentaa opiskelijoille hyvät tuommoiset vapaa-ajan tilat, jossa pystyvät sitten nimenomaan niin kuin yhteisöllisyyden näkökulmasta viettämään aikaa ja rakentaa sitä luokkayhteisön yhteistä henkeä. Ja se on toiminut todella hyvin ja ollaan saatu positiivista palautetta siitä. No tässä kuvia sitten vielä tuolta 3. kerroksesta, mihin päästään myöskin katsomaan. Siellä tosiaan toi puinen siluetti näkyy tuolla taustalla. Siinä koko kiinteistö vielä komeudessaan. Ja unohdin sanoa, että myöskin nämä kaikki kuvat on tehty opiskelijatyönä drone-kuvauksina. Sen jälkeen, kun kiinteistö saatiin valmiiksi, niin myöskin sitten kuvattiin hyvällä ilmalla. Viimeisempänä nyt sitten vielä katse tulevaan, eli hypätään Haapasesta nyt seuraavaan arvokkaan kulttuurihistoriallisesti merkittävän kohteen pariin, eli YO-taloon, jossa tällä hetkellä meidän toiveena oli, että oltaisiin rakennuslupa saatu jo Tampereen kaupungilta tuossa kevään korvalla, niin että oltaisiin kesä saatu hyödynnettyä jo rakennustöiden käynnistämisellä, mutta tällä hetkellä on vielä siellä valtuuston käsittelyssä ja nyt suurin toivein on, että syksystä päästään sitten kilpailuttamaan vielä ja sitten heti vuoden alusta saadaan käynnistää siellä myöskin vastaavanlaiset kunnostamiset kellarista täysin sinne ullakolle eli sisältä ja sitten julkisivukattoa myöden. Ja siellä YO-talolla meillä on alakerrassa toimii tällä hetkellä Tiiliholvi ja heidän vuokrasopimusta on jatkettu nyt pitkälti tulevaisuuteen sekä myöskin laajennettu vuokrasopimusta koskevaksi siihen ykköskerrokseen, eli tuosta kun tullaan katutasosta sisään, niin he käynnistää siellä uudenlaista liiketoimintaa, joka yhteistyössä sitten meidän opetuspuolen ravintola catering-alan toimintaan saadaan sinne kiva uusi oppimisympäristö opiskelijoille. Ja sitten tuonne kakkoskerrokseen tulee meidän varsinaiset sitten hius- ja kauneusalan uudet oppimisympäristöt ja ullakko pyhitetään sitten tekniikalle ja muulle toiminnalle. Mutta tässä on Saskyn
sitten seuraavien vuosien projekti, kun on Haapasen hubilla saatu valmiiksi. Kiitos. Mä en valitettavasti ehdi jäädä siihen paneelikeskusteluun, mutta jos on joku kysymys, niin ehkä 1-2 olisi tässä kohdin varmasti vielä mahdollisuus. No ihan ensiksi olisin kysynyt, että kuka olikaan tässä arkkitehtinä tässä Haapasen huvilan kohteessa? No nyt tarvii sanoa, että en muista. Mä hyppäsin silloin julkisivuvaiheessa mukaan 23, mutta saadaan varmasti kaivettua arkkitehdin nimi. Tai tässä oli itse asiassa useampiakin suunnittelijoita mukana kokonaisuudessaan. Ja kilpailutuksista johtuen jouduttiin myöskin vähän eri kokonaisuuksissa toteuttamaan. Oliko muita kysymyksiä täällä? Hieno kuulla teidän tästä kiinteistöstrategiasta, kun on tuolla yliopistomaailmassa, niin usein törmää siihen, että tiloista säästetään ja tehdään niukkaa ja aina pitää vähentää ja mennään vuokratiloihin ja näin. Jotenkin te menette vastavirtaan. Osaatko sanoa pari sanaa, että miten ihmeessä, miten tavallaan teillä on tällainen hankalien vanhojen kalliiden talojen omistaminen tässä teidän strategiassa näin keskiössä? Jos miettii opiskelijan kannalta, niin aika mielenkiintoista. Kyllä mä ainakin tuonne vanhaan yötaloon voisin vaikka tälläkin iällä mennä ravintolaan oppiin. Joo, se on kyllä ihan meidän innovatiivisen ja ehkä sellaisella niin kuin uudella ajattelulla varustetun kuntayhtymän johtajan aikaansaannosta. Ja olin mukana keväällä tuossa, meillä oli kuntapäättäjille suunnattu nimenomaan niin kuin Tampereen kiinteistökokonaisuuteen liittyvä seminaari, jossa avattiin sitä tällä hetkellä juurikin, mitä on ostettu ja minkälainen se tulevaisuuden näkymä on tulevaisuuteen. Ja siellä muun muassa eräs pitkään yritysten konsulttina työskennellyt yhtymähallituksen jäsen, hän oli siis uutena ja tämän lyhyen perehdytyksen aikana hän sitten totesi, että mitä hän on nyt tutustunut Saskyyn, niin on erittäin hyvin johdettu kuntayhtymä ja nimenomaan sieltä niin kuin talouden puolesta, että on tehty fiksuja oikeita ratkaisuja, joilla on ollut kauaskantoisia vaikutuksia ja näkymiä. Että me ei rakenneta tulevaisuutta tässä, vaan pyritään luomaan kuntayhtymän jatkumoa sinne tulevaisuuteen. Ja varsinkin nyt tässä Tampereen kaupungilla tonttien vuokrat on niin hirmuisia näin ison toiminnan järjestämiselle, niin silloin ollaan todettu, että on kannattavampaa ja halvempaa pitkässä juoksussa omistaa itse ja tehdä se kertainvestointi, kun maksaa vuosittain sitten vuokrakuluja. Tämmöisellä logiikalla. Joo, kiitos. Makes sense. Tämän kun saisi kerrottua kaikille muille johtajille tässä Suomen maassa.